Ja mä oon tässä oottamassa konkaa, että mun kaverit saa laittua ton juhlapaikan valmiiksi. Mä en saanut mennä kattoo vielä. Niin, koska siellä on sellaisia juttuja. Niin. Nyt mä ootan tässä jännittyneenä. Mitä siellä on? Kuinka paljon sä täytät? Mä täytän 16. Ja mä ootan, että mä saan herkkui paljon ja sitten, että mä saan lahjoja. Niin. Tosi paljon lahjoja. Eiks niin? Kyllä. Eiks niin? Joo. No niin. No mut. Ne on varmaan kohta valmiin. Ne varmaan kutsuu kohta, mut. Joo. Me voidaan mennä jo. Joo, okei. Okay. No niin, Nana, tuu tänne päin. Pidä silmät kyllä. Älä sit törmää mihinkään. Joo. No niin. Mä luotan sun. Jaa. No niin. Kaverit. Yllätys! Wow, tosi hieno. Hieno koristeet. Jäiktökki. Wow, kiitti tosi paljon. Eipä kestä. Tosi siisti kakku oikeesti. Jaa, me leivottiin se Sepun kanssa. Paljon onnea vaan! Paljon onnea vaan! Paljon onnea Akrana! Paljon onnea vaan! Onnea Nana sulle tosi paljon! Kiitos! Haluan antaa Nanalle oli. Jaa, kahta. Täytyy tehdä kortinkin. Iloista synttäriä Nanalle. Te Cloudats ja Sepu. Te muuttatte niinku toivottelun vaan. On minä ainakaan. Tässä sulle Nana kortti. Kiitti, me käydään käydessä. No niin, kato mitä Sepu söhrönyt tänne. Happy birthday you big girl. Täitsi Chloe ja Sepu. Miksi teillä on 2 korttia? En mä tiedä Sepura käy. No mä halusin. Okay. Sweet 16 from the little girl that we once knew. Kiitti. Look at you now, girl, how time flew. Memories cherished of the year past stay in our hearts where they will last. Kiitti Sepu. Älä hyvä. Kuulosti sieltä kun Nanas kuoli. Kiitti Sepu. No ei. Nyt kuitenkin on We always be in our hearts. Tai korvaksi lahja. Joo. Wow, kiitti. Ole hyvä, mä tein sen, koska kukaan muu ei tee mitään upeaa. Tatsi ei tee mitään. Okei. Kyllä auto koristava. Kiitos, se on tosi nätti. Ihana. Ole hyvä. Eli Nana, tässä on sulle siis toinen lahja eli hylkkä. Tosi hieno, kiitti. Ole hyvä. Nyt saadaan kakkua! Mitä mieltä sä Nana olit näistä juhlista? Oli tosi kivat, siistit, upeet. Ja sain upeen lahjan tän korun ja sitten ihanat kortit. Ja Sepun runon. Ja sitten tanssittiin ja syötiin paljon kakkua ja bailattiin ja juhlittiin. Ja jos te haluatte toivottaa mulle hyvää synttäriä, niin laittakaa sinne kommentteihin. Tilatkaa ja tykätkää meidän videota. Tilatkaa!